No niin, täällä meillä on Halo Helsinki-bändin solisti Elli haastattelussa ja Ellillä muutama helppo ja mukava kysymys. Eli ensinnäkin, Elli, minkä ikäisenä sait ensimmäisen matkapuhelimen, muistatko yhtään? Ala-asteella sain sen varmaan joskus kolmosluokalla. Joo. Ehkä. Mä sain semmoisen keljukoo-kojotti-pussin. Mä muistan vaan sen siitä, se oli semmoinen jättikokoinen puhelin. Joo, ala-asteella se oli. Okei. Oliko sulla sellaisia kuoria, muistatko niitä vaihdettavia kuoria? Mulla oli semmoinen puhelin, että siihen ei tosiaan saanut mitään kuoria, mutta sitten mulla oli se pussi. Mutta sitten itse asiassa mä sain mun, niinku, jotain, se oli joku sedän joku käytetty, niin siihen sai vaihtaa semmoiset lehmäkuoret. Ne oli ihanat. Okei. Okay. Joo. Okei. Okay. Eli olisiko sulla jotain sellaista paljastusta tai jotain kämmiä kertoa meille, että mitä on käynyt vaikka niinku puhelimen tai netin käytön kanssa? Tai sitten joku hassu juttu? Ei mulla kyllä hirveästi ole mitään pahempia kämmejä käynyt. Mun sisko välillä pilailee mun kustannuksia, että se soittelee mulle sellaisia pilapuheluita, vaikka se on samassa huoneessa. Ja mä menen aina täysin vankaan siihen. Ehkä ne on lähinnä mulle tehtäviä kämmejä, mutta mä en ainakaan ole silleen hirveästi mokailu, kai. Okei. Olisiko sulla heittää jotain terveisiä faneille, tai vaikka Microsoftin työntekijöille, tai nyt teidän yleisölle, mitkä on täällä vanhalla? Kaikille terveisiä. Hyvää kaikkea syksyä ja tsekkailkaa meidän Facebook-sivuja. Sieltä löytyy kaikki tieto. Se on kätevä oikeasti muuten. Internet on kätevä yhdistys, mutta joo, mutta kattokaa, tulkaa keikoille. Okei. Eiköhän se ole siinä. Varmaan tämä on tässä ja kiitos sinulle haastattelusta. Kiitos. Erittäin hyvää keikkaa ja hyvää syksyn jatkoa. Kiitos. Joulun odottamista. Niin joulu. Totta, kohtaan se joulupukki onkin täällä. Niin.